Moi. Tervetuloa Metsähallituksen luontoiltaan. Meillä on tänään illan aiheena revontulien jahtaaminen. Mun nimi on Antti Uski. Mä toimin tämän illan luennoitsijana. Mä oon niitä jahdannut revontulia työkseni ja harrastuksekseni nyt muutaman vuoden ja näyttänyt reposet sadoille ihmisille. Mä oon oppinut kikan jos toisenkin ja lähdetään tänään vähän avaamaan tätä revontulien jahtaamista. Revontulien metsästäminen. Eli käydään tänään läpi revontulien jahtaamista, mitä ottaa huomioon, miten varautua, miten ajoittaa retki, missä kannattaa olla, mitä ottaa mukaan ja näin päin pois. Eli mä tykkään ajatella revontulien jahtaamista ihan täysin omana taiteenlajinansa. Me halutaan ottaa huomioon aurinkotuulen aktiivisuus, eli kuinka paljon se aurinko nyt lähettää sitä plasmaa sieltä ja miten nopeata se on ja mitä ominaisuuksia sillä on ja miten se vaikuttaa meidän iltaan. Millainen sää meillä on, onko luvattu pilvistä, onko naapurikylässä luvattu kirkasta taivasta, kannattaisiko meidän mennä sinne, mihin aikaan meidän kannattaa liikkua. Onko optimaalisin aika pilvien kannalta joku muu kuin revontulien kannalta, mitä kannattaa tehdä. Ja valokuvausvälineistö, eli miten saa revontulista kuvia. Käydään kuitenkin eka läpi tosi nopeasti revontulien tieteestä. Se auttaa meitä ymmärtämään näitä asioita, mitä me käydään tässä myöhemmin läpi. Eli revontulet saa alkunsa auringosta. Auringosta sinkoilee elektroneja ja protoneja koko ajan avaruuteen. Tätä sanotaan plasmaksi tai aurinkotuuleksi. Osa aurinkotuulesta siis lähtee kohti maata. Tässä välissä on satelliitit ACE ja Discovery, jotka lukevat sen ominaisuuksia. Kun aurinkotuuli pääsee maapallon luokse, se osuu ensin maapallon magneettikenttään, joka suojelee meitä kuin kilpi. Se ohjaa elektronit ja protonit maapallon ympäri. Osa näistä hiukkasista pääsee kuitenkin napaonkaloista sisään, josta ne sinkoavat ilmakehään, jossa ne osuvat erilaisiin atomeihin ja molekyyleihin, jotka emitoivat tämän ylimääräisen energian valona, joka me nähdään revontulina. Osa tästä plasmasta päätyy maapallon magneettikentän yöpuolelle. Se kerääntyy sinne niin sanottuun plasmalevyyn, joka jossain vaiheessa saattaa purkautua, ja se purkaus lähtee kohti pohjois- ja etelänapaa ja aiheuttaa kaikista suuremmat revontulet. Revontulien värit, perusvärit ovat vihreä, pinkki, punainen, violetti kautta sininen. Vihreä on kaikista yleisin väri, eli vihreä syntyy. Ja tässä nähdään hyvin vihreätä. Eli vihreä syntyy happiatomeista. Sen yläpuolella näkyy punaista tässä kuvassa ja se syntyy happiatomeista, jotka on korkeammalla ilmakehässä. Joskus tämän vihreän alapuolella nähdään pinkkiä väriä. Se pinkki väri tulee typpiatomeista. Se liikkuu myös aika nopeasti. Se on erinäköistä. Tämä punainen on usein tosi stilliä, blurria, kun taas tämä pinkki sitten taas on tosi terävä liikkeestä ja näin päin pois. Ja violetti kautta sininen väri, sitä nähdään samalla korkeuksilla kuin vihreää tai punaista. Se on vähän harvinaisempi, mutta se on suht koht yleinen, mitä lähemmäs ekvanoksia mennään, koska auringon säteet ionisoivat vielä ilmakehän typpiatomeita. Joskus kuvissa revontulet näyttävät oranssilta tai keltaisilta, eritoten täällä lähellä horisonttia, mutta se ei ole niiden oikea väri, vaan se on sama ilmiö kuin auringon laskussa. Aurinko muuttaa väriään, eli se johtuu ilmakehän siitä, että ilmakehä taittaa valoa. Ja reposethan voi näyttää harmailta, joka johtuu vain siitä, että aktiivisuus ei ole sillä hetkellä niin kovin vahvaa. Aurinkotuulen data. Eli auringon pinnassa siellä näkyy paljon elämää. Eli auringolla on myös magneettikenttä,
niin kuin meilläkin. Mutta sen sijaan, että siellä olisi pohjois- ja etelänapa, niin sielläkin monta napaa. Ja se kokonaisuus on kietoutunut vaan ympäriinsä ja on tosi monimutkainen. Mutta jos sitä osaa tulkita, niin kuin luojan kiitos jotkut isot organisaatiot osaavat, niin pystyy jossain määrin ennustamaan revontulien ilmentymisen maapallolla. Ja tätä ennustetta kuvaa KP-arvo tai KP-ennuste. Tämä on tosissaankin ennuste, jonka NOAA tekee, ja se joskus pitää paikkansa ja joskus ei. Mutta jos halutaan saada faktaa siitä, mitä tapahtuu, me seurataan satelliittien ACE ja Discovery-lukemia. Tiheys, nopeus ja BZ-komponentti. Ja me voidaan myös seurata magneettikentän paikallisia häiriöitä. Meillä on nettisivu, joka antaa meille kaikki nämä tiedot samassa paikassa. Semmoinen kuin Jemmamobi, suomalainen nettisivu. Tässä. Mä oon vähän karsinut tästä pois. Näitä voi siis itse sulkea, jos haluaa. Että me nähtäisiin vain kaikista olennaisemmat asiat nyt tähän hätään. Eli BZ, nopeus ja tiheys. Nopeus on, miten nopeasti se plasma siellä liikkuu. Tiheys on, kuinka paljon protoneita on kuutiosenttimetrissä. BZ on vektorisuure, joka sisältää plasmapilven magneettikentän voimakkuuden ja sen suunnan. Näistä mä sanoisin, että ehkä jo tärkein on tämä BZ. Eli silloin kun BZ menee miinukselle, kuten täällä näkyy, tämä punainen on nyt vahvaa miinusta, miinus 15, niin silloin plasmapilven magneettikentän navat ovat vastakkaiset verrattuna maapallon magneettikentän napoihin, joka avaa suuremman ikkunan revontulille siirtyä tänne. Tämä on aika monimutkainen, ei mennä liian syvälle siihen, mutta mitä enemmän tämä on miinuksella, sen parempi. Eli täällä me nähdään, mitä tapahtuu juuri tällä hetkellä. Ja tämä sininen viiva tässä kertoo nyt tämän sivuston tekijän mukaisen arvion siitä, että kauanko kestää tästä satelliitin mittauksesta siihen, että se matkaa maahan, plus sitten se viive, joka siitä magneettikentän ilmiöstä tulee. Tämä on tosi vaikeaa, eli tämä joskus pitää täydellisesti paikkansa ja joskus ei niin täydellisesti, mutta tässä hujakoilla se kuitenkin yleensä on. Voi olla puolen tunnin heitto suuntaan jos toiseen, se on ihan täysin mahdollista. Mutta esimerkiksi me nähdään nyt, että jos nyt olisi pimeätä, tällä hetkellä on aika hyvät arvot, mutta kello on ainakin mulla täällä, niin kello on 3 päivällä ja nyt on tosissaan huhtikuun loppu. Loppupuolta mennään, niin ei hirveästi ole repasia tähän aikaan. Jos se nyt olisi kaamos, niin tämä olisi tosi mielenkiintoista. Mutta me nähdään, että tässä kohtaa BZ on aika huono. Se on pikkasen miinuksella, joka on siis ihan hyvä, mutta vähän ajan päästä, eli kello noin 20 minuutin päästä se on menossa vahvasti miinukselle. Eli se voisi tarkoittaa, että 20 minuutin päästä voisi olla aika komeat revontulet. Toinen, mitä me katsotaan, nopeus. Eli mitä nopeampaa se aurinkotuuli on, sen voimakkaammin se pääsee siirtymään maapallon magneettikenttään ja sieltä ilmakehään, ja sen parempi. Tiheys ei ole niin tärkeä, mutta tiheyden nousulla voi ennustaa tulevaa aukkotuulta. Mennään tähän myöhemmin vähän lisää. Tällä hetkellä tosissaan sitten on nämä KP-indeksi. No vitostahan ne povailee, tällä hetkellä siellä tapahtuu paljon. NOAA:n KP-ennuste seuraavalle 24 tunnille lupaisi, että kello 24 reikä olisi KP4, joka rupeaa olemaan aika iso. KP2 voi nähdä revontulia Kilpisjärvellä tai Utsjoella. KP3 näkyy suht koht varmasti revontulia näillä korkeuksilla. Ja 4 meinaa jo aikamoista showta. Eli nämä on paikallisia magneettikentähäiriöitä. Kevo, Kilpisjärvi,
Muonio, Ivalo ja näin päin pois. Ja näihin on värikoodit, eli niin, no, siitä näette, että violetti on kaikista vahvin. Eli jos tämä kartta näyttää tältä, että kaikki nämä loistaa eri värisinä, se meinaa, että jotain tapahtuu. Täällä on myös ajankohtaiset revontulitiedotteet ja kuun tilanne näin päin pois. Ja täältä löytyy paljon tietoa, miten lukea dataa ja näin. Suosittelen ehdottomasti. Tosi hyvä sivusto. Okei, eli me käytiin läpi, että auringossa on monta magneettikentän napaa. No, niiden napojen väliin ilmestyy niin sanottuja aukkoja, joista tulee plasmaa enemmän kuin muualta. Ja se on korkea ja energisempää, nopeampaa, tiheämpää plasmaa. Nämä aukot on ennustettavissa. Ne on aika pitkäaikaisia, eli ne on ennustettavissa johonkin pisteeseen asti. Ne saattaa elää jopa kuukausia. Ja jos aukko sojottaa kohti maata nyt, niin ja jos se aukko pysyy paikallaan siinä ja elää tarpeeksi pitkään, niin se on kuukauden 30 päivän päästä se sama aukko sojottaa uudestaan kohti maata. Eli sen verran niitä voi ennustaa, mutta aukkoja katoaa ja syntyy uusia koko ajan. Aukkotuulen saapumisen ennustaminen on täysin mahdollista seuraamalla tuota dataa. Eli ensimmäiseksi nousee tiheys. Auringontuulesta tuleva korkeaenergisempi, nopeampi plasma tiivistää sen edessä olevan plasman kasaan, joka aiheuttaa tiheyden aika radikaalin nousun. Aika nopeasti tämä kuitenkin tämä tiheys lähtee takaisin laskuun. Seuraavaksi nousee nopeus. BT kasvaa. BT on siis osa BZ-vektorisuuretta, eli BT on se magneettikentän voimakkuus. Ja BZ rupeaa usein hyppimään plussalle ja miinukselle ja näin. Aukkotuulen kesto riippuu täysin aukon koosta ja NOA tosissaan ennustaa näitä aukkotuulia paremmin kuin vaikkapa minä. Eli sieltä se KP-ennuste tulee. Coronal mass ejection, eli CME. Kaikista suurimmat revontulet johtuu CMEstä. Se on jättimäinen purkaus plasmaa, joka räjähtää auringosta. Ja jos suuntana sattuu olemaan maa, niin me ollaan siunattu melkoisilla reposilla. Nämä tapahtuu usein auringonpilkkojen yhteydessä. Eli te olette ehkä kuullut 11 vuoden syklistä revontulissa tai auringonpilkkujaksosta. Niin se meinaa, että 11 vuoden välein on enemmän näitä auringonpilkkuja. Silloin kun me mennään taas minimissä, eli niin sanotusti huonossa ajassa, on taas enemmän aukkoja. Eli vaikka me ollaan minimissä, se ei siltikään tarkoita, että olisi revontulia. Mutta 11 vuoden välein on enemmän pilkkuja, silloin taas vähemmän aukkoja. Ja näiden pilkkujen läheisyydessä tapahtuu usein näitä coronal mass ejection purkauksia. Tämmöinen pommi, jos siellä räjähtää ja se lähtee kohti maapalloa, niin se voidaan ennustaa siitä, kun se on tapahtunut. Se on siis ehkä muutamaa päivää ennen, kuin se saapuu maapalloon. Näitä ei muuten pysty ennustamaan. Pilvisyys. Tässä kuvassa te näette, että on ollut tosissaan aika pilvinen ilta ja silti me löydettiin reposia. Elikkä Yrri toimii tosi hyvin Pohjois-Suomessa, Ilmatieteen laitos ja revontulikamerat. Niin. Pilvethän on meidän siis vihollinen, eli me halutaan lähteä karkuun pilviä. Meillä ei oikein ole muuta asetta kuin pelata säätiedotusta ja meidän omien silmien mukaan. Me yritetään löytää aukkoja, jos on pilvistä, me yritetään löytää aukkoja pilvessä tai pilvissä. Me liikutaan autolla. Joskus saattaa olla sen arvosta liikkuu 200 kilometriäkin, jos on tosi korkeat arvot. Ja vaikka ollaan Ivalossa ja Utsjoella on luvattu kirkasta, Ivalossa on luvattu täysin pilvistä, niin ehkä kannattaa lähteä sinne Utsjoelle. Mutta jos ei halua ajaa 200 kilometriä, sellainen hieman epävarmana voi seurata taivaskameroita. Eli jemma.mobi jälleen kerran, niin sieltä löytyy linkit revontulikameroihin, joita on sijoiteltu ympäri Suomea. Ne kuvaa livestriimiä taivaasta ja sen mukaan voi katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Toki ainahan voi olla, että siellä on kirkasta ja
sit se menee pilveen, mutta jonkun mukaan on pakko pelata, niin nämä on ne työkalut, millä mennään. Tässä on Utsjoen kylä, Utsjoen kylän valot, siellä on Ailikastunturin masto ja komeat reposet siinä yläpuolella. Valosaaste, eli me halutaan päästä mahdollisimman kauas valosaasteesta, eli teistä, kaupungista, kylät, asutus. Se heikentää meidän kykyä nähdä reposia. Ilman kosteus ja jääsumu voi pahentaa sitä valosaastetta tai muutenkin heikentää näkyvyyttä, niin tässä on sitten paikallistuntemus, että mihin kertyy sumua ja mihin mennä. Esimerkiksi nyt niin mun mielestä olisiko ollut kylässä, olisi ollut sumusta tähän aikaan tunturilla kirkasta. Voi olla, että muistan väärin, mutta paikallistuntemus tässä tosissaan. Ja pyrkikää menemään mahdollisimman kauan valosta. Myös teidän kännykät on valosaastetta ja otsalamput ja sytkäri ja kaikki. Et te haluatte totuttaa teidän silmät pimeään, niin yrittäkää olla katsomatta sitä puhelinta koko aikaa. Ajoitus. Eli parasta aikaa vuodessa revontulille on, kun ollaan lähellä ekvanoksia, eli kevät- ja syyspäivän tasausta. Niin maan magneettikentän napojen kulma on optimaalinen magneettisille rekonnektioille. No, ei mennä tähän sen syvemmin, kaiken maailman sanahirviöitä, mutta eli siis kevät ja syksy on parasta aikaa tilastollisesti revontulille. Pienempi aktiivisuus saa aikaa kovempi revontulia kuin vaikka tammikuussa. Mutta kaikki vuodenajat syksystä kevääseen toimii hyvin. Talvella kaamoksen aika on se, että on pimeätä pidempään, niin toisaalta sitten taas vuorokauden sisällä on suurempi aika nähdä niitä reposia. Magneettinen keskiyö on parasta aikaa, että se on kaamoksen aikaan, se on 10-2, joka on se optimaalinen aika. Toki tässä on paljon poikkeuksia, mä oon nähnyt revontulia 4-5 aikaa päivällä kaamoksen aikaan, että jos on korkea aktiivisuus, niin kannattaa ehkä katsoa ikkunasta ulos tai katsoa noita taivaskameroita. Ja viive satelliitin mittauksesta revontulien ilmentymiseen on 1H-2H, eli me katsottiin sitten BZ:ää siinä. Eli siitä tosissaan, mitä on mitattu, jos se tippuu vahvasti punaiselle, niin siitä tunti kaksi tai sitten sen sinisen viivan mukaan pelataan, niin pystyy ajoittamaan suhteellisen hyvin nämä. Havaintopaikka. Suomen sisällä, mitä pohjoisempana ollaan, sen parempi. Se itse keskipistehän on jossain Huippuvuorten ja Pohjois-Norjan välissä, mutta siellä ei ole mitään asutusta, niin tosissaan koko tämä alue, sanotaan Kilpisjärvi ja Utsjoki, on varmaan niitä parhaimpia paikkoja Suomessa nähdä revontulia. Kilpisjärvi ehkä jopa vielä parempi. Tässä on se hyvä puoli, että meillä on Norja tuossa ihan vieressä, ja sitten noustaan ylös tänne tunturiin, tarkoitan siis Norjan jäämerta, sitten noustaan ylös tunturiin ja sitten taas laskeudutaan Suomen puolelle, että ilmasto muuttuu tässä tosi nopeasti. Että se voi olla, että Chibotnissa on ihan eri sää kuin mitä Kilpisjärvellä. Siltä kantilta tämä on tosi hyvä paikka. Mutta havaintopaikka myös, että antaako se sijainti varaa liikkoa joka ilman suuntaan, että vaikka Sodankylässä niin on helppo katsoa, että näitä pohjoisessa on pilvistä ja lännessä, etelässä on kirkasta, niin sitten lähdetään sinne päin. Kannattaa etsiä kuitenkin paikka, joka aukeaa pohjoiseen, eli vaikka joku jänkä tai järvi, joka aukeaa pohjoiseen, koska yleensä show alkaa pohjoisesta. Kilpisjärvellä täällä tuntureiden lomassa se nyt on sinänsä melko se ja sama, täällä näkee aika kauas kaikkialla. Sitten maisemien arvokuvauksen kannalta, että sitä kannattaa miettiä, että haluatko siihen kuvaa jotain muutakin kuin pelkästään värejä taivaalla. Sitten on paikallistuntemus säästä, no juuri, että missä on sumusta ja missä ei. Esimerkiksi Utsjoelta lähdetään usein Petsikkoon, koska Petsikossa on syystä tai toisesta niin usein kirkasta, vaikka kaikkialla ympärillä Inarissa on pilvistä, Utsjoella on pilvistä, niin Petsikossa on kirkas taivas. Se on todettu moneen kertaan. Tämä kuva on muuten Lyngenistä. Mulla on lisää kuvia tästä reissusta, mennään tuonne loppuun kohti. Se oli aika mahtava reissu.
Täysikuu. Eli täysikuu on valosaastetta, jota ei voi paeta. Reissun voi ajoittaa niin, että ei ole täysikuuta, mutta täysikuun aikaan tämä Lapin talvi on aika mahtava. Meillä on paljon lunta. Sä et tarvii otsalla valoa tai mitään, sä vaan näet kauas, jos on kirkas taivas. Ja jos sulla on vielä komeat reposet siihen päälle, niin on se nyt tosi mahtavaa, mutta optimaalinen se revontulille ei ole. Että revontulien pitää olla vähän voimakkaammat täyden kuun aikaan. Kamera ja varusteet, digijärkkäri. Jos sulla on luuri, missä on hyvä kamera, niin silläkin voi ottaa kuvia. Käytä night modea tai manuaalia. Käydään noista manuaaliasetuksista kohta lisää. Kolmi jalka, niin digijärkkäriin kuin puhelimeenkin. Puhelimilla niin se nyt ei ole valokuvaajien mielestä oikeaa valokuvausta, mutta kyllä niillä saa ihan ok, tai voi saada ihan ok kuvia. Olen nähnyt tosi hienoja kuvia kyllä, mitä on otettu puhelimilla. Mutta onhan järkkärien ravikuvat aina tietty eri juttu. Kolmi jalka aina mukana, kaukolaukaisin. Pitäisi olla aina mukana, mutta aika usein unohtuu. Laajakuvaobjektiivi, jossa mahdollisimman pieni f-arvo, saadaan mahdollisimman laajaa kuvaa taivaasta. Otsalamppu aina mukana, kun lähdetään pimeäseen metsään. Lämpimät vaatteet, eritoten jos on se 40 pakkasta. Lämmintä juomaa myöskin, jos on 40 pakkasta, vaikka olisi vähän vähemmänkin, niin onhan nyt kiva, että siellä on kuppi kaakaota vaikka mukana. Eli kameran asetukset, niin aina manuaalilla kuvataan. Aukko pitää mahdollisimman suurena, eli f-luku mahdollisimman pienenä. Nämä on kääntäen verrannollisia tälle ovelasti laitettuna. Iso arvo riippuu paljon sun kamerasta, eli miten paljon sun kamera kestää kohinaa. Lähde kokeilemaan 800 ja lähde nostamaan sitä, että miltä se näyttää. Suljen aikana, tässä on suurin ero sitten tähtitaivaan kuvaamiseen. Eli tähtitaivaan kuvaamisessa käytetään vain vakiona 20 sekuntia tai mitä vain yleensä. Mutta revontulissa niin revontulethan liikkuu. Eli jos me halutaan napata revontulien liike, niin me ei voida käyttää 20 sekuntia, koska silloin koko taivas on vain vihreätä blurria. Tai no, riippuu revontulista. Eli jos revontulet on nopeita, niin kannattaa käyttää vain muutaman sekunnin valotusaikaa, ehkä 2-6. Jos revontulet on vain paikallaan eikä liiku niin paljon, niin silloin voidaan käyttää pidempää valotusaikaa, vaikka 20 sekunnin. Näistä käydään näitä lisää tuossa lopussa, minulla on siinä hyviä esimerkkikuvia. Tarkennus äärettömään ja sen yli. Äärettömään ja hieman takaisinpäin. Voi myös tarkentaa tähteen live-näkymällä. Eli pistätte screen, live screen näkymän siitä järkkäristä, zoomaatte mahdollisimman kauas, etitte tähden ja tarkennatte siihen. Jos kohteena on ihminen ja revontulet, niin tarkennus ihmiseen samalla live-näkymällä. Eli etsitään se ihmisen naama, annetaan ihan pikkasen otsalampulla valoa siihen, tarkennetaan siihen ihmisen naamaan, otetaan kuva, muistutetaan kaverille jatkuvasti, että älä liiku, älä liiku. Ja sitten jos otetaan vaikka 10 sekunnin valotusaika, niin voi antaa pikkasen otsalampulla valoa vaikka sekunnin, 2 sekunnin ajan siihen kaveriin. Sitten kamera näkee aina enemmän kuin silmä. Eli aika usein tapahtuu niin, että silmällä ei nähdä mitään, mutta sitten kamera näkeekin revontulia, niin tämähän on ihan yksinkertaisesti selitetty sillä, että kamera ottaa kaiken valon, mitä se näkee vaikka 20 sekunnin ajalta ja pistää sen yhteen kuvaan samalla, kun sun silmä räpsii ties kuinka monta kuvaa sekunnissa. Eli kamera näkee enemmän. Joidenkin mielestä se on vähän huijausta, että kuvat näyttää niin paljon mahtavammilta. Mun mielestä ei, vaan se on osa sitä lajia, mutta kukin saa tehdä omat mielipiteensä tästä. Mutta sitten aika usein internetissä on kuvia, jotka on tosi vahvasti muokattu ja ne sitten taas ei ole kovinkaan lähellä todellisuutta. Tässä on nyt yksi esimerkki.
Molemmat on muokattuja, mutta tämä vasemmanpuoleinen on vähän normaalimmin käsitelty kuva. Eli mä aina käsittelen mun kuvia ainakin pikkasen, mutta mä yritän tehdä niistä mahdollisimman luonnollisia. Eli tämä vasemmanpuoleinen on suht normaalisti käsitelty kuva. Ja tämä oikeanpuolemainen taas on aika kaukana siitä. Eli revontulet ei ole ikinä turkooseja nyt ekanakaan. Ne on vihreitä tai punaisia tai pinkkejä tai sinisiä violetteja, mutta ei turkooseja. Se kuvamanipulaatio, se on jokaisen oma asia, se on oma taiteenlajinsa, se on ihan fine, mutta se ei ole realismia. Sitten vähän kuvia Lyngenin reissusta tammikuun 2019. Me oltiin täällä mun kumppanin kanssa, entisen kumppanin kanssa. Me oltiin molemmat revontulien jahtajia työksemme ja me lähdettiin pikku lomalle. Hänellä oli silloin syntymäpäivät, lähdettiin Lyngeniin ja meidät siunattiin ihan uskomattomalla revontulishowlla, joka oli kyllä ansaittua. Me oltiin näytetty revontulet aika monelle ihmiselle siinä talvena. Siinä on aika hieno spiraali. Kaikille näille muodoille, mitä revontulissa on, niillekin on oma selityksensä, mutta sitten pitää mennä aika syvälle tieteeseen. On aika kiva kuva, mä tykkään tästä. Tuossa näkyy meidän mökki tai talo. Täällä näkyy pikkasen keltaista väriä, mistä mä puhuin, että lähellä horisonttia kuvissa saattaa näyttää keltaiselta. Näin. Tässä. Nämä kuvat on otettu siis pitkällä valotusajalla. Eli mä tykkään näistä kuvista tosi paljon, mutta nämä ei näyttänyt tältä mun silmille. Eli mun silmä näki jotain ja mun kamera näki 20 sekunnissa tämmöistä. Mutta nämä on tosi mahtavia. Mä tykkään näistä väreistä. Harvoin näkyy tällaista. Sen näkyy pikkasen sinistäkin. Ja näin. Eli nämä ei ole mitenkään vahvasti muokattuja. Nämä on aika suoraan se, mitä mun kamera näki. Niin myös tämä. Mutta sitten tapahtui näin. Eli tässä on käytetty noin 2 sekunnin valotusaikaa. Eli se taivas räjähti revontulista. Tällaisia kiemuroita ja spiraaleita oli koko taivas täynnä ja ne vilkkui kuin strobovalot. Se näytti tältä. Se oli paljon enemmän mun silmille kuin mitä tämä kuva pystyy antaa ymmärtää. Se on ihan mieletön kokemus ja sitä ei mun mielestä kameralla saa ikinä napattua kokonaisuudessaan. Tässä hetkessä niin mä räpsin muutaman kuvan. Sitten mä pistin mun kameran pois. Vaihoin simmarit jalkaan, pistin pipon päähän, juoksin jakutsiin, avasin yhden oluen ja nautin showsta. Eli silloin tällöin se on ihan hyvä muistaa katsoa tätä ilmiötä. Maailma on muutenkin niin omin silmin eikä aina sen linssin läpi. Ja näin. Eli tosissaan, jos revontulet on tarpeeksi vahvat, niin ne on niin kuin kuvissa ja vielä paljon, paljon enemmän. Kiitoksia. Siinä on kuva meikäläisestä hienosti näköjään keskellä autotietä seisomassa päällään reposten edessä. Jemma.mobi, käyttäkää sitä. Se on mainio sivusto. Suomalainen tosi hyvä sivusto. Tämä seuraava on mun oma sivu. Sieltä löytyy englanninkielinen blogi revontulien etsimisestä. Revontulikyttäjät Facebook-ryhmä. Eli tämä on tosi hyvä ryhmä. Siellä on iso määrä meitä metsästäjiä. Lähestulkoon jokaiselle yölle. Sesonkin aikaan on oma ketjunsa. Arvioidaan mitä näkyy ja missä näkyy. Tällain. Revontulibongaajan opas on kirja, jonka suosittelen jokaisen aiheesta kiinnostuneen lukevan. Toimii raamattuna tälle alalle. Sieltä saa perustiedon käytännössä kaikkeen. Ja näin. Mutta jep, kiitoksia kuuntelusta ja tsemppiä revontulien metsästyshetkiin.